Tervetuloa vaan kaikille. Tässä on vieressä on minun uusi Mercedes-Benz C-luokan 200 CDI 2007 vuosimallin. Minä tosiaan ostin tämän tässä pari päivää sitten. Aloitetaanpa tästä keulasta, eli tietenkin johtotähti tästä löytyy keulasta, ei ole sitä näpistelty. Ja mitä tässä nyt edessä heti pistää silmään on nämä umpiot, jotka on erittäin väsähtäneen näköisiä. Nämä on tietenkin muoviset ja tämä on tyyppivika näille C-mersuille, että ehkä tehdään siitäkin video, kun näitä kiilotetaan. Saa nähdä. Mutta joo, tässä keulassa ei oikeastaan ole mitään muuta katsottavaa. Lisävalot on erittäin tehokkaat ja ne on toiminut hyvin tässä mitä on niitä lyhyesti kokeillut. Nyt liikutaan tähän sivulle. Vakio Mersun vanteet löytyy. Ei ehkä mikään maailman hienoimmat, mutta tietenkin se on kiva, että on vähän vakiota, ettei ole mikään kauheat 20-tuumaiset vanteet tässä kiinni. Siirrytäänpä tähän sivulle, jossa näkyy vähän kolhoja. En tiedä, että miltä omistajalta nämä on tullut, mutta vähän ikävän näköiset tämä on, kun on tietenkin maaliakin on lähtenyt ja pikkuinen painauma tässä tuntuu. Mutta eihän se nyt mikään maailmanloppu ole, voisi olla pahempaakin. Ja tämä vanne, mä en tiedä mitä tälle on tapahtunut. Ei ole näköjään pesty tätä vainnetta hirveästi, kun täällä on rengaspölyä on aivan järkyttävästi. Aika pinttynyttäkin on, kun näköjään ei tule sormella irti. Mutta eihän se nyt mikään maailmanloppu ole. Suunnitelmana on, että hankkii uudetkin vanteet jossakin välissä, mutta se on sitten tulevaisuuden asia. Sitten kun siirrytään tänne taakse, niin täällä näkyy, että täällä joku palanen puuttuu. En tiedä, että mikä tämä on. Kuuluuko siinä olla joku? Ei tässä varmaan mitään peruutussutkaa kuitenkin ole. Ja sitten mitäkään muuta tässä takana on. Kromilistasta on pikkusen palasia lähtenyt, mutta nuotahan ei huomaa, että ei ole sekään mikään maailmanloppu. Mutta joo, siinähän on ulkokuori aika hyvin. Tällä puolella ei ole oikeastaan mitään sanomisen arvoista muuta kuin tämä. En tiedä, onko tämä ruoste korjattu tämä helma. Varmaan on, kun nämä Mersun mallit ovat erittäin herkkiä ruostumaan, mutta onneksi tässä ei sitä hirveästi löydy. Siellä ei kaarissa oikeastaan mitään näy. Kaikki mikä on varmaan ollut, niin ne on korjattu pois jo. Mutta kyllä, yleisilmeeltään tässä ulkoa, niin tämä on erittäin siistin näköinen. Täältä löytyy ihan tuuleohjaimetkin, jotka on tuolla puolella itse asiassa se on vähän lähtenyt sieltä paikoiltaan. En tiedä mitä, onko sinne laitettu huonosti ne teipit vai mitä, mutta se ei nyt mikään hirveä huolenaihe ole kuitenkaan, kun on talvi eikä näitä ikkunoita oikeastaan käytetä auki, niin eihän se voi lähteä paikolta myöskään, mutta täällä on myös takalasit on tummennettu erittäin hyvin itse asiassa. Täällä ei näe oikeastaan yhtään repeymiä, mitä näissä itse tummennetussa kalvoissa yleensä näkyy, että joku on tehnyt erittäin hyvää työtä tummennuksilla ja ne on aika hyvät tummennukset myös, että ei oikeastaan näe tänne sisälle melkein yhtään. Mutta joo, tässä on ulkokuori ihan siistin näköinen ja eiköhän mennä vähän sisälle katsomaan, että mitä täältä sisältä löytyy. Elikkäs istahtaan tänne sisälle. Tähän on yleisilmeeltään todella siisti. Ja kun tämä on 2007 vuosimalli, niin tässä on tää faceliftin sisusta, että on aika modernin näköistä. Täältä löytyy ihan näyttöäkin tästä radiosta. Ei tietenkään mitään kosketusnäyttöä, mutta näyttö kuitenkin. Ja tämä on itse asiassa pesty viime omistajan toimesta. Tämä olikaan muistaakseni jossakin rakennuskäytössä tämä auto oli. Että kun miettii, että jos semmoisen käyttö on tämä auto ollut, niin on kyllä yleisilmäntään erittäin siisti täältä sisältä. On tässä tietenkin vähän epäkohtia. Sieltä löytyy ensimmäinen epäkohta, joka on se oven kahva, joka on lähtenyt tuohon vähän ilkeästi pois siitä paikaltaan. Sekin voi tulla tulevaisuuden videoissa, että me korjataan tuo jollakin epoksiliimalla tai jollakin vastaavalla. Mutta ei nyt mikään hirveä homma kuitenkaan tuo ole. Ja sitten seuraavana voisin näyttää tämän selkänojan tässä kuskin puolen ovessa, joka on selvästi vähän väsähtänyt. Joku on pitänyt tässä tälleen kyynärpäätä. Mutta eihän se nyt hirveä homma ole, eli ei ole niin kuin näkyvillä koko ajan. Mutta joo, eihän tässä oikeastaan mitään muuta sanomisen arvoista ole. Erittäin siisti sisusta. Löytyy nappejakin ratista, jotka menee radiolle. Tässä on näköjään vissiin joku puhelinominaisuuskin ollut jossakin välissä, mutta ei tässä tietenkään mitään puhelinta ole tässä autossa. Että tosiaan kaksi avainta löytyy tästä autosta. Yksi näistä menee virtalukkoon, toisella avaa ovet. Sehän on aika 50-50, että kumpi on oikea, mutta eihän se hirveä homma ole. Kun ottaa taskuja ja alkaa näpyttelemään näitä. No niin, katsotaanpa, osuuko oikea avain. Osu, katoppas. No niin. Laitetaan tässä autoa käyntiin, virrat päälle. Vähän hehkuttaa, vaikka ei tarvitsekaan. Ja käynnistetään.
oikein hienosti lähtee käyntiin. Ja itse asiassa tähän on vaihdettu aika vasta hehkutulpakki, niin ei nyt talvella tule mikään huoli siitä, että eikö lähtisi käyntiin ja moottorilämmitinkin löytyy. Ja tosiaan, kun katsoo täällä näitä mittaristoja, niin täällä näkyy, että tää valittaa jäähytysnesteen tasoa. Minä oon kattonut tonne konepeli alle ja siellä on ihan reilusti jäähytysnestettä, että en tiedä onko sitten se tasoanturi mennyt rikki vai mikä, todennäköisesti. Mutta ostin ihan varmuuden vuoksi lisää, että jos se sieltä vähenee, mutta katsotaanpa sitten kun lähdetään ajoon, niin tää alkaa valittaa sumovaloja myös. Niitä en ole testannut, että toimiiko, ja ei ole itse asiassa tarvinnut edes testata, koska mihinköhän niitä edes tarvii. No niin, nyt kun ollaan tässä koealulla, niin voin pikkusen selostaa tästä autosta ja sen nykyisistä vioista, joka ei nyt kyllä mikään hirveet ole, mutta kuitenkin jotain pientä tekemistä löytyy. Elikkäs tässä kun pääsee vähän nopeuteen, niin voin selostaa samalla kun aletaan moottori jarruttamaan, niin Cardanin tukilaakeri, ainakin entisen omistajan mukaan, niin se on vähän repeytynyt. Ja tässä tosiaan kyllä kuuluu, kun moottori jarruttaa, niin kuuluu vähän semmonen pikkunen joku, en tiedä olisiko kalkatus, mutta joku semmonen sivuääni kuitenkin kuuluu. Niin aika todennäköisesti se kyllä on tuo Cardani. Ja se tosiaan, niin se entinen omistaja käytti tämän keskikonsoli irti ja samalla pukkien päällä käytti käynnissä ja vaihetta päällä, niin siitä kuuluu aikamoinen ääni, niin kyllä se hyvinkin voi olla se tukilaakeri. Mutta joo, tosiaan ajossahan tämä on todella vakaa. Mukava myös, tässä on todella hyvä alusta, se yllätti todella paljon, tämmöinen sporttinen ajotuntuma, josta minä ainakin henkilökohtaisesti tykkään ja on kyllä kameramieheltäkin tullut hyvää palautetta siitä. Tämä on tosiaan automaatti, niin kuin melkein kaikki Mersut on, ja vaihteita vaihtaa todella hyvin, ei humppaa ainakaan silloin kun laatikko on lämmin. Kyllä tässä välillä kuitenkin tuntuu, kun tää vaihtaa vaihetta, niin on semmoinen pikku nykäsy, mutta ei ole todellakaan mitään semmoista huomioitavaa tuosta vaihelaatikosta, mutta vaihelaatikon nesteet tähän kyllä pitäisi vaihtaa. Nykyisillä nesteillä on muistaakseni ajettu joku yli 200 000 ainakin, sehän on siis todella paljon. Niin se kyllä vähän huolestuttaa, mutta katsotaan sitten tässä tulevina kuukausina, että niiden suhteen. Nyt kun ollaan tässä koealulla, niin mä voisin teiltäkin kysyä yhden kysymyksen, niin se on, että paljonko teidän mielestä tällä autolla on ajettu? Että heittäkääpä arvaus. Ei tietenkään mihinkään kommentteihin tarvitse laittaa. Mie kerron sen tähän ihan just, mutta nyt kun katsoo tätä sisustan kuntoa ja ulkokuoren kuntoa ja että miten tää kulkee, että paljonko täällä on ajettu? Onko yhtään arvauksia? No, minäpä kerron teille. Kattokaapa tänne mittaristoon nyt kun mie selaan näitä menuja. Elikkäs siinä näkyy, kato, 636 000. Todella paljon. Mutta minusta tämä on testamentti siitä, että kuinka hyviä Mersut on, koska onhan työ nyt todella paljon. Ei silleen dieseliksi, mutta autolle tuo on todella paljon. Ja kun miettii, että kuinka hyvin tämä kulkee, miltä tämä näyttää, sisusta ja kaikki, niin minusta tämä on erittäin hyvä tulos tämmöiselle autolle. Että voin sanoa, että Mersun laatu on kyllä kehuttavaa. Ja siitä kyllä bonuspisteitä Mersulle. Että on kyllä hyvin rakennettuja autoja. Niin, ja tämähän on myös Lappi-auto, eli tällä ei ole millään suolateillä ajettu. Ja niin kuin mie siinä, kun katsottiin sitä ulkokuorta, niin mie sanoin, että nämä on kovia ruostumaan. Ja se on kyllä ihan totta. Jos menette nettiauton tai jonnekin katsomaan tämmöisiä C-mersuja, niin te tulette näkemään, että nämä ruostuu todella herkästi. Nimittäin nuo oven alareunat, helmat, pyöränkotelot, ihan kaikki, niin ne ruostuu todella herkästi. Mutta onneksi mulla ei sitä ongelmaa ole. Yleisilmeltä on todella hyvässä kunnossa. No niin, tässäpä tää oikeastaan oli tää esittelyvideo. Tässä tosiaan tulee sitten tulevaisuudessa kaikenlaista, että jos meidän pitää korjata jotain, vaikka nuo ajovalotkin, niin siitäkin tulee sitten matskua. Ja mitä nyt jotain pientä tuuningia, ehkä jotain puskureita tai jotain lippaa laitetaan, niin siitäkin sitten tulee pientä videota, että miten se onnistuu ja kaikki tälle näin eteenpäin. Ei kuitenkaan mitään amistuuningia silleen, että pidetään silleen cleaninä. Ettei ei laiteta mitään takaumpioiden tummennuksia tai mitään semmoista paskaa. Kyllä. On tässä niin leimaa tässä Mersussa jäljellä. Joo, tosiaan tää syyskuussa leimattiin. Tässä aluksi tuli hylätty, mutta sitten sen jälkitarkastus tuli hyväksytty. Joo, mitä siinä hylyssä oli? Ainakin siinä oli jarrua. Jarrupoliin siinä oli silleen, että se matka oli liian pitkä. Että ihan niin kuin silloin oli jotain ilmaa vissiin. Ja sitten käsijarru muistaakseni, sekin painautui liikaa, että sekään ei pitänyt. Niin, hinta. Joo, tosiaan 1700 €. Aika halvalla päästiin, mutta saa nähdä, että kostautuuko sitten jossakin välissä. Tietenkin myös, kun tulee niitä korjaus- ja huoltovideoita, niin me päivitetään teille, että paljonko ne maksaa. Että saatte tekin tietää, että onko tämmöisen Mersun pitäminen kallista vai ei. Mutta joo, siinäpä se oli.
kiitos, että katsoitte videosta. Tää on tosiaan meidän ensimmäinen video tälle kanavalle. Tai no ei ihan ensimmäinen, mutta tämä niinku tulevasta matkusta, että mitä voitte odottaa tästä kanavalta. Että joo, tosiaan. Tässä tulee sitten lähiaikoina tulee lisääkin videoita, jossa me esitellään kaikkia meidän kampeita ja tämmösiä. Ei saa spoilata, mutta tuossa vieressäkin on yksi auto, joka me esitellään, mikä on itse asiassa kameramiehen auto. Siitäkin tulee sitten videoita tulevaisuudessa, mutta joo, tässähän tämä oli. Kiitos, että katsoitte. Toivottavasti ei hirveän epäselvä video ollut, mutta... No, älkää tuomitko kommentoida. Eka video kuitenkin niin. Niin, älkää nyt, ei mitään hate-kommentteja sinne saa laittaa. Muuten tulee heti bännit kanavalla. Ymmärsittekö? Ei oo sananvapautta täällä. Ei missään nimessä. Mutta joo, siinäpä se oli. Kiitos, että katsoitte. Nähdään ensi videossa. Yes. Moi!